On maailmanmestaruutta hamuttu, mutta ei ole saatu. Ja sitten sieltä seuraava Juha-Matti Aaltonen. Kokeilepa vielä kerran, pelaa Kapaselle. Suomi tällä hetkellä hallitsee peliä, pitää kiekon hallussaan. Nautiskelee, namuttelee. Tämä on kuin savolaiselta markkinoilta. Siellä naatitaan, mutta ei laukasta. Välillä laukastaan totta kai, että saadaan maaleja aikaan. Teedenpyy, ei auta pyöriminen enää. Nyt on pyörimiset pyöritty. Sieltä tulee Nokelainen, sitten tulee Lajunen. 1,5 minuuttia maailmanmestaruuteen. Perään painaa Piström. Voi Erikssonta kiekko pois. Sitten tulee Niklas Persson, Topi Jaakola ja kiekko Ruotsin alueelle. Sekunnit kuluvat. Viimeinen minuutti käynnistyy kohta. Ja sieltä tulee vielä Ruotsin kenties viimeinen hyökkäys. 95, Ville Peltonen 3 maalia ja Timo Jutila 1 maali. Ja sitten Sjögren laukoo, saman tien Lajunen. Sieltä tulee sitten seuraavaa tilannetta. Lajunen painaa perään. Vajaa minuutti peli aikaa jäljellä. Piström! Tämä on valtaisaa ryöpytystä! Tämä on ryöpytystä! Tämä on isku! Se ei ole isku vyön alle, se on isku maaliin! Antti Piström iskee 6-1! Valtaisaa peliä. Jokainen kuti menee häkkiin. Tämä on ilmiömäinen näytös Suomen leijonamiehistöltä. 6-1, 56 sekuntia peliaikaa. Miettikää, 6-1 on taululla. Ja sieltä tulee seuraava maali. Lajunen tuo kiekon, pelaa sinne ja sieltä Piström napauttaa kuin konsanana 2008 kisoissa, jolloin Ruotsia vastaan iskettiin oikein toden teolla. Ja sitten alkaa tuuletus myöskin vaihtoaitiossa. 56 sekuntia Suomen toiseen maailmanmestaruuteen. Vielä kerran vedetään, vieläkö menee seuraava? Suomi ottaa loistavan, maagisen, ihanan, uskomattoman voiton, joka on todennäköisesti numeroissa 6-1, ellei tule sitten vielä jotain lisäeväitä sieltä. Ei sieltä mitään enää tule. 92 Ruotsi voitti, 94 Kanada voitti, 95 Suomi voitti, 98 Ruotsi voitti, 99 Tsekki voitti, 2001 Tsekki voitti, 2007 Kanada voitti ja 2011 Suomi voittaa historiansa toisen maailman mestaruuden. Ja millä joukkueella, millä näytöksellä, millä energialla, millä itseluottamuksella tämä leijonamiehistö on pelannut. Vihdoinkin se on totta, vihdoinkin se on totta jälleen. Tässä vaiheessa voisi melkein sanoa legendaariselle Junnu Vainion pojalle Ilelle. Alahan Ile tehdä sieltä uutta laulua. Tässä voisi olla ensimmäiset värssyt. 11 kesää mä tätä himoitsin. Sitten tuli päivä toukokuun. Koivun, Immosen ja Granlundin. Pistä Ile siitä laulua liikkeelle. Siitä se lähtee. Minä olen sanotuksen amatööri, mutta olihan siinä jotain. Vaikka oli vähän sellaista kotintinttikieltä pikkaisen. 12 sekuntia maailman mestaruuteen. Patrick Berglund, ei siinä mitkään auta enää. Suomi riistää kaikki kiekot pois. Suomi vie maailman mestaruuden. Sieltä tulee vielä kerran Ossi Väänänen. Sekunnit kuluvat. Ja hyvät suomalaiset, leijonamiehistön toinen maailmanmestaruus. Se tulee tässä loistavan, uskomattoman, määrätietoisen esityksen jälkeen. Ja numerot näette taululla. Ne ovat 6-1. Ei jätä selittelyille sijaa. 2-1 Petteri Nokelainen, 3-1 Niko Kapa, 4-1 Janne Pesonen, 5-1 Mika Pyörälä ja 6-1 Antti Pihlström. Vihdoin ja viimein se on totta. Vihdoin ja viimein se on totta. Vuonna 1995 silloin se tapahtui. 16 vuoden odotus on päättynyt. Se on päättynyt. Se on päättynyt. Se on päätetty. 6-1 on taululla. Matkalle on mahtunut paljon harha-askelia, matkalle on mahtunut paljon pettymyksiä, mutta tämä joukkue on ollut joukkue isolla kirjaimilla. Sitä ovat johtaneet, kokeneet Mikko Koivu ja Jarkko Immonen.
trioaan täydentänyt 19-vuotias Mikael Granlund, joka on soittanut aivan samanlaista ensiviulua, kun ovat soittaneet kaikki muutkin suomalaispelaajat. Petri Vehanen, 2 loistavaa peliä, välierässä 0 peli. Finaalissa 1 maali Vehasen taakse ja siinä on kertomusta Kaasanin miehelle. Kaasanin päättäjät voivat miettiä, että tämä mies on meidän maalivahtimme myös ensi vuonna. Näin se menee. Mikko Koivu on sananmukaisesti joukkueen kippari. Hän on johtanut mielettömällä esimerkillään tätä joukkuetta. Johtanut sen, voisiko sanoa, tummien öiden, soiden kätköistä, järvien kätköistä, metsien kätköistä. Hän on johtanut Suomen joukkueen historian toiseen maailmanmestaruuteen numeroin 6-1. Ja se on vihdoinkin pudotettu selästä se painolasti, mikä on suomalaisia painannut, piinannut, riivannut näiden vuosien aikana. 8. kerta loppuottelussa ja voitto tulee toisen kerran. Ruotsia vastaan on hävitty 92 ja 98. Nyt on voitettu 95 ja 2011. Suomella tässä joukkueessa 6 pelaajaa ollut aikaisemmin finaalissa. Kapanen, Koivu, Ruutu, Pyörälä, Väänänen, Kukkonen. Sitten meiltä löytyy mitalisteja. Vehanen, Salmela, Lepistö, Niskala, Pihlström. Heillä on MM-pronssia. Ja sitten meillä on 14 pelaajaa, joilla ei ole mitään muuta kuin se kuuluisa pieni haju siitä, että miltä tuntuu voittaa mitali. Ja tältä tuntuu voittaa maailman mestaruus. Suomi on vuoden 2011 maailmanmestari 6-1 voitolla Ruotsista.